Tervetuloa katsomaan Lyijyn pohdintoja. Minä olen Lasse Lehtonen. Ja tänään puhun kaupunkien palamisesta ja erityisesti vuodesta 1852, jolloin nopeasti kasvanut Pori paloi lähes maan tasalle. Jos Suomen historiasta kertovat videot kiinnostavat, tilaa ihmeessä tämä kanava. Se auttaisi kanavaa huomattavasti. Suomen historialliset kaupungit ovat palaneet monta kertaa meidän puisen rakennuskannan takia. Turku, Oulu, Pori, Vaasa ja moni muu ovat kokeneet merkittäviä muutoksia tulipalojen myötä. Näissä paloissa ei ole kyse yksittäisten talojen tuhoutumisesta, vaan kokonaisten kaupungin osien tai jopa kaupunkien palamisesta. Palo on voinut syttyä yksinkertaisesta kynttilästä ja yhdistettynä puurakennuksiin se pääsi leviämään kaupungin läpi. Monesti seurauksena on ollut kaupungin nopea rakentaminen takaisin, jotta saadaan talous mahdollisimman nopeasti käyntiin. Kuitenkin palonestotoimien jättäminen väliin yleensä johtaa uusiin paloihin myöhemmin. Esimerkiksi Pori paloi 9 kertaa ennen kuin opittiin tekemään asiat kunnolla. 1800-luvulla viimein ymmärrettiin, että hyvällä kaupunkisuunnittelulla voi estää palojen leviämistä kohtelista toiseen. Esimerkiksi Vaasan katukuvaan sijoitettiin leveitä puistikkoja rakennusten välille, jolloin palot eivät enää päässeet leviämään. Voisin helposti puhua pitkään yleisesti kaupunkien palamisesta, mutta valitsin kuitenkin videon teemaksi ehkä mielenkiintoisimman näistä paloista. Mutta ennen kuin siirrymme itse aiheeseen, pyydän, että painatte tykkäysnappulaa videosta. Se auttaa merkittävästi YouTuben algoritmin suhteen. Porin 9. palo vuonna 1852 ei itsessään ole ihmeellinen, mutta seuraamukset ovat Suomen tasolla varsin erikoiset ja vaikuttavat vielä tänäkin päivänä Porin katukuvaan. Palon jälkipyykissä näkyy, miten entisajan Suomessa kohdeltiin vähäosaisia. Nykyään kuitenkin pyritään takaamaan jokaiselle jonkin tason mahdollisuus asuntoon. Porin palossa jäi asunnottomiksi todella iso määrä ihmisiä, ja tämä näkyi kuoppa-asumuksina vielä monien vuosikymmenien päästä palosta. Mutta mennään nyt itse paloon. Lauantaina 22. toukokuuta 1852 oli lämmin ja aurinkoinen kevätpäivä. Vilkas kauppakaupunki oli täynnä elämää. Olihan suuressa Porin kaupungissa jo yli 6000 varsinaista asukasta. Kello 3 iltapäivällä Kuninkaan kadulla nykyisen Porin teatterin paikalla syttyi palo. Palon tarkkoja syitä ei ole täysin tiedossa, mutta ne todennäköisesti johtuivat arkisista lämmitystöistä. Talo oli aiemmin samana vuonna edesmenneen kauppiaan Carl Friedrich Rosenlevin perikunnan omistuksessa. Kyseinen perhe myöhemmin perusti ja omisti merkittävän Rosenlevin teollisuuskonsernin. Talon syttiminen havaittiin aikaisin ja palomiehistökin saatiin paikalle nopeasti. Kuitenkin ajan keinot sammuttaa tulipalo oli hyvin vähissä. Iltapäivällä nousi voimakas tuuli, jonka myötä palo levisi nopeasti. Tuolloin Pori oli tiheästi rakennettu puutalokaupunki. Tämänkaltainen ympäristö on omiaan altistamaan massiivisille kaupunkipaloille. Lisäksi ennen sähkövalon keksintää tuli oli keino valaista ja usein palot syttyivätkin kaatuneista lyhdyistä tai ruoanlaiton yhteydessä. Tyypillistä oli myös saada palo syttymään erinäisistä lämmitystöistä. Myös on hyvä muistaa, ettei aikana ollut tarkkaa rakennusvalvontaa, myös epäsiisteys altisti tulipaloille. Palo ylsi laajalle ja Porin niin sanottu vanha kaupunki tuhoutui lähes kokonaan. Alue kattaa nykyisen Itäpuiston ja Kokemäenjoen välisen alueen. Itse palo saatiin sammutetuksi vasta seuraavana aamuyönä tuulen suunnan käännyttyä, mutta tuhot olivat jo huomattavat. 3/4 porilaisesta jäi kodittomaksi. Tämä tarkoitti yli 4300 ihmistä. Palon yhteydessä kuoli vain 2 henkilöä, joista molemmat sairauskohtaukseen sammutustöiden yhteydessä. Eli evakuointi oli onnistunut. Tuhojen laajuus oli massiivinen kuitenkin. 24 tuhottua kivitaloa ja jopa 991 puutaloa tuhoutui. Nykyisen Itätullin alue saatiin eristettyä palolta hyvin, ja se välttyikin tuhoutumiselta. Palon vaikutukset Poriin olivat merkittävät. Vuosisadan alusta saakka vallinnut nopea kehitys katkesi. Köyhimmät porilaiset eivät saaneet rakennettua uusia asuntoja. Vain 169 porilaisella
oli tällöin palovakuutus. Rikkaimmat porilaiset kuitenkin rakensivat Kokemäenjoen etelärantaan nykyisen Kiviporin alueelle uudet asuntonsa. Mielenkiintoinen seuraus palosta oli kuoppakaupungin synty. Köyhällä osalla Poria ei ollut varaa uudelleen rakentaa, joten useimmat päätyivät kaivamaan maahan väliaikaisia asumuksia Päärnäisten Nummelle. Kattorakenteet tehtiin raunioista löytyneistä laudanpätkistä ja muista osista. Seiniä vuorattiin laudoilla ja lattiana oli maalattia. Asumusten nurkkiin oli sijattu tulisijat ilman kunnollista ilmanvaihtoa. Kuopat olivat epähygienisiä ja verrattain ikäviä paikkoja asua. Kuitenkin kaupunki ei nähnyt kuoppa-asuntoja ongelmallisiksi ja ne muuttuivat väliaikaisista pysyviksi. Tämän syynä oli se, että monilla työssäkäyvilläkään ei ollut varaa ostaa kalliita tontteja edes uusilta kaavoitetuilta alueilta. Asiaan ruvettiin puuttumaan vasta, kun lehtikirjoittelut maakuopista tavoittivat pääkaupungin mediankin. Porin maistraatti päätti määrätä maakuopat hävitettäviksi 1860, mutta tällä ei ollut juuri mitään vaikutusta. Kuitenkin ikävät lehtikirjoittelut jatkuivat, ja 1865 kaavoitettiin Päärnäisten alue työväen asuinalueeksi. Tonttien hinnat olivat vielä tavoittamattomissa isolle osalle maakuoppa-asukkaista. Vasta kun hintoja laskettiin kymmenesosaan, alkoi kauppa käydä tonteille. Kuitenkin vielä 25 vuotta palon jälkeen, vuonna 1877, viimeiset kuopat määrättiin täytettäväksi. Nämä määräykset eivät auttaneet, vaan vielä 1890-luvulla oli jäljellä kuoppa-asumuksia. Perimätiedon mukaan viimeiset kuoppa-asumukset olivat vielä 1916 rautatien yhteydessä. Tulevia paloja pyrittiin estämään paremmalla kaupunkisuunnittelulla. Korttelien välejä levitettiin ja kaupungin osien välille rakennettiin puistikoita. Tämä oli osoittautunut tehokkaaksi keinoksi monella muullakin kaupungilla. 1800-luku muutti kaupungit tiiviistä puutalokeskittymistä avariksi kivikaupungeiksi. Populaarikulttuurissa nämä Porin maakuopat esiintyvät muun muassa Fingerporin kartalla köyhien maakuoppina. Kiitos, että jaksoit katsoa videon loppuun. Jos tykkäsit siitä, niin muista tilata kanava. Viimeksi kun tein videon, niin minulla oli alle 80 tilaajaa, ja nyt tilaajamäärä onkin noussut jo yli 160. Ja siitä iso kiitos kaikille, jotka tätä ovat jaksaneet katsoa. Jos haluatte, että jatkossakin suomenkielistä historiasisältöä tulee YouTubeen, niin muistakaa tykätä tästä. Koska tykkäämällä tästä videosta saamme tälle huomattavasti enemmän näyttökehtoja. Se auttaa nimittäin YouTube-algoritmin kanssa äärettömän paljon. Ja samalla tälle näyttökehtoja saadaan minulle hyvä syy tehdä jatkossakin lisää näitä videoita. Mutta ei tässä enempää jaarittelua. Ei tässä kohtaa muuta kuin näkemiin!